2025 on voittanut Nokian Pyy. Joukkueessa ovat pelanneet seuraavat pelaajat: Saku Hautamäki, Helveri Heikkilä, Marko Hukkanen, Kalle Hälfors, Julius Ikonen, Jesse Kalliosalo, Jere Kivimäki, Ville Kivimäki, Lassi Korpela, Jesse Kylmäniemi, Janne Lappalainen, Jesse Lassila, Janne Meri, Lauri Leino, Verneri Metsänen, Niklas Murto, Veli-Matti Mäkinen, Valtteri Mäkiviinikka, Tuukka Mäntymäki, Jesse Nyppeli, Oskari Tyrvysmäki, Lauri Salmi, Valtteri Välimäki sekä Valtteri Viitalo. Joukkueet ovat valmentaneet päävalmentajana Toni Rautakorpi sekä valmentajina Mikko Aaltonen, Daniel Palonen ja Juha-Matti Satamaa. Joukkueen huoltajina ovat toimineet Tuomo Katajamäki ja Jaakko Salonen. Toimitusjohtajana Pekka Palonen sekä puheenjohtajana Jani Ahmaoja.